Niin confusing, missä pitää ostaa ja missä ei. Bring them down, still in sight. Bring them down. They will cower. Okay. Ei kun on mid, missä ne? More, more. Find you. Mitä vittu on tää? B:llä. Eikö Isaac jo kuollut? Hän on kuollut. B:llä. Spike planted. One enemy remaining. Nyt tappaa kaikki. Nyt tappaa. Kunno killer. Silloin kato ulti. Mä annan sen sitten ystävä, kato mun asetta. Aika Tappo 4, mä en tappanut ketään. En mäkään, mä vaan kuolin. Chiquitita, pa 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 pa. And you'll be standing once again. And the pain. Joke's over! You're dead! Tänne pyssy meni. Mitä helvettiä? Mä en osunut siihen reissiin. Et niin. Vitu paskaa se. Last round in the half. Reina, after you take from the fallen, what remains? Makes me wonder. Ympärsi. On nolla tappo. Hello. Me jouduttiin jonottaa vitun pitkää Spike Rushia, että me ollaan vielä täällä. Bring them down. Eipä mitään. Mitä helvettiä? Sä, etes, sä näit sen, mut sit sä vaan ignorasit se. Joo, oli se ruudus. Sillä oli sinko kädessä, kuuluu aikoisi. Joke's over! You're dead! Last player standing. Okei, okay, tää 20-year nuggets on yhtä huono kuin minä. Ellei huonompi. Switching sides. Nugget, mighty. On 20 nuggettia. Silloin vaikka siellä vitusti skiinä ei. Vois vaihtaa munkaan tiliä. Ehdota sille. Saa mun hieno puukoskini. Miksi tässä voi olla jotain sellaisia lootboxeja? Tässä on liian vähän skinejä, ne kaikki maksaa. Vittu! Miks mä ammuin ohi? Ei haittaa enneihin. Mä oon vieläkin nolla tappoa. Hei, mä sain assistin tosta. Listen up! Kill them before they kill us!
We'll be dancing once again on the fairy land. Mitenkä sä pääsit spekteittämään meidän pelejä? Pitää striimaa. A new song. No kun tässä on se spectate mode. Miten se toimii? Okei, siellä on joku. Ai, ai. Bring them down. Jeesus. Plantaa vaan, plantaa varun. Pipipipapapapapuu! Tosta on kans tämmönen pikkuase. Frenzy siis. Sitkin on lohikäärmeskini. How cute! Pikku lohis. Where are you? Mare, take them! Enemy B, bring them down. Mark 1, bring them down. Time to jump. On eri. Laita varus. Kummat lohiskini tässä oikein on, koska tää lohikäärmeskini on erilainen kuin se toinen lohikäärmeskini. Varo ruusu. Äijä hienä. Mala mala lili bamba. Mitä vittu toi puhuu? Hyi, kun on kallis. Ai joku skini. Joo. Kaikki ne on kalliita mun mielestä, koska miksi käyttää rahaa tällaisiin? Mun mielestä tyhmä on kyllä se, että jengi on ostanut jossain OVs niitä lootboxeja. Käyttänyt rahaa niihin. Koska niitä saa muutenkin. Niihin ei tarvitse. Lined with fear. Fight planted. My ult is ready. Vittu! Just kun mä ulttasin, kukaan ei kattonut sinne. Tai no kukaan, vaan minä ja sinä oltiin saitilla. Mä en tiedä, miksi ne ei tullut saitille, kun mä plänttäsin. No voi niin. Sun pitää tietenkin katsoa siihen, niinku, ei siihen. Jos kaikki nyt hyppää alas, ne pitää kattoo niinku suhuun. Minun täällä piilossa. Oho, lahjapaketti. Ei, koska sit kun, ne kävelee siihen saitille, niin sä oot jo niinku nähnyt niitä aika kauan. Tai siis niinku siihen pommille siis. Sä oot nähnyt niitä aika kauan jo, niin siihen ei tarvitse siinä kohtaa pitää sitä crosshairia, vaan katsella suojaselmäkin.